Tchadam! Raapodin jaksoa 3, 6 ja 7 ja nyt istun yksin täällä, niin se tarkoittaa sitä, että nyt joudutte kuuntelemaan pelkästään mua ja Miikkaa, mutta yritetään parhaamme. Totta kai, ja tervetuloa jakso 367. Nyt ei enää höpötetä näistä päivämääristä, ei moottorin koosta. Nyt syöksytään suoraan aiheeseen. Nyt on vähän niin kuin breaking news-kamaa melkein tähän introon meillä. Joo, eli tällainen niin kuin historian havinaa tekee taas itsensä tutuksi. Onko se Jonneille vai kelle sitten? No ei se ihan Jonneille asti ehkä ulotu, eikä edes niin kuin boomille. Mä sanon, että Jonnetkin on ihan perillä näistä jutuista. Eli Jenkkilässä. Joo, sieltä niin, mistä nämä kaikki joo. Joo, niin siellä on tällaisia uusia investointivehikkeleitä niin kuin kehitetty. Nyt on käynyt ilmi, että tällaiset tietyt investment-vehikkelit, niin ne on alkanut defaultaamaan sillä kasvavassa määrin. Investment-vehikkeli defaultta. Tässä on niin monta englanninkielistä sanaa yhteen lauseeseen. Niin on. Mikä se voisi olla? Sijoitusinstrumentti, lainainstrumentti, joka sitten alkaa, niin kun se on laina, joku on lainannut rahaa, jollain on ollut rahaa, lainannut sitä jollekin ja sitten se, jolle se on lainannut, niin se alkaa olla lirissä. Eli jättää vastuut maksamatta. Joo. Ja silloin finanssikriisin aikaan niin niitä oli 2 sellaista lyhennettä tällaisesta sijoitusinstrumenteista, jotka tuli sitten surullisen kuuluisiksi. Yksi oli MBO, eli Mortgage Backed Obligation. Joo. Eli siis tällainen niin kuin lainapaperi, missä tavallaan oltiin otettu asuntolainoja, tehtiin niistä bondeja. Ja niissä bondeissa oli niin kuin vakuutena sitten nämä niin kuin asunnot ja omakotitalot ja muut. Ja siellä oli just se, että lainan maksajapuolella siellä oli hyviä ja huonoja sekaisin pinottu oikein semmoiseksi kermakakuksi ja kukaan ei oikein tiennyt, että millaista hilloa sieltä välissä löytyy ja sitä myytiin päämärkänä sitten sijoittajille. Ja sitten niitä tehtiin niin kuin jopa sillä tavalla, niin kuin tehtiin sellaisia niin kuin hyvän luokituksen MBOita, se oli pelkkää priimaa ja kallista ja hienoa ja ihmiset, joilla oli varaa niihin kämppiin ja sitten sellaista niin kuin ihan ydinjätettä, että siellä oli niin kuin koiran sotuun otettu lainaa ja ei ollut mitään tuloja ikinä ollutkaan ja se oli vaan ostanut jostain niin kuin uudisalueelta jonkun uudisrakennuksen todella törkeäseen ylihintaan ja se ainoa keino, miten se kyseinen tranche tästä viipale tästä paketoidusta ydinjätteestä niin sanotusti ei mennurin on se, että asuntojen hinnat tuplaantuu. Ja niin pieni chanssi sille oli olemassa. No, eli pieni chanssi oli olemassa, joo. Eli MBO ja sitten toinen oli tällainen niin kuin Collateralized Debt Obligation, CDO. Se oli sitten tällainen toinen lyhenne. No niin, no nyt sitten on olemassa tällaisia kaupallisia kiinteistöjä Jenkkilässä, jotka on tarvinnut tällaista rahoitusta, joka on ollut, nämä projektit on ollut sen verran riskillisiä, että niihin ei ole niin kuin tällaista normaalia rahoitusta saanut. Niin nyt sitten heille keksitty tällainen monsteri nimeksi kuin Commercial Real Estate, CRE, Collateralized Loan Obligations. Collateralized Loan Obligation, CLO. Eli CLO ja 15 vuotta sitten oli CDO. Joo, mutta nyt se onkin, kato ihan jotain muuta. Nyt se on CLO, okei. Se ei ole Collateralized Debt Obligation, vaan se on Collateralized Loan Obligations. Ja näitä on nyt sitten tehty vino-pino. Eli tällainen CRE, CLO. Tämä on niin kuin siis yksi instrumentti. Niin näissä alkaa nyt sitten natisee nurkissa, koska niin kuin me tiedetään, niin ei pelkästään Suomessa, vaan myöskin Jenkkilässä ja tämä koronan jäljiltä, niin nämä kaupalliset toimitilat, kaikki sellaiset ei ole välttämättä niin kuin ikinä palautunut oikein ja nyt sinne on tällaisien projektien ympärille on häärätty tällainen niin kuin superriskillinen sijoitusinstrumentti, joka on sitä paitsi ollut vähän luonteeltaan tämän lyhytaikainen, 2, 3, 4 vuotta max, että saadaan vaan niin kuin se niin kuin kyseinen tila sitten myytyy eteenpäin niin kuin voitolla, kuulostaako tutulta, jolloin tämä kyseinen ydinjäteinstrumentti saadaan sitten niin kuin, siitä saadaan tuotot pois. No nyt niitä ei pysty sitten myymäänkään näitä kaupallisia tiloja ja hast du mir gesehen,
tällainen CRECLO paperi sijoitusinstrumentti, niin siellä alkaa olla kasvavassa määrin ongelmia. Eli tämä varmaan lähestyy nyt pikkuhiljaa myös tätä ydinjätekategoriaa, tämä CLO. Tästä koko hommasta puuttuu oikeastaan enää, että saadaan kunnon johdannaismarkkinat vielä tähän päälle. Eli on tämä CLO, johon sitten voi kaiken näköisiä johdannaisia ottaa mukaan. Ja kun tämä tarina niin kun etenee siis tällä tavalla, että nyt kerrotaan siitä, että niin, että joo, että itse asiassa nämä CDOt ei kadonnut mihinkään, vaan nimettiin se uusiksi, että sen sieltä se on collateralized debt obligation, niin se onkin collateralized loan obligation. Wow, uusi juttu. Ja sitten näitä on alettu tekemään hirveästi, nollakorkoaikaan, kun ei saanut korkoa oikein mistään. Kiinteistöt, hei, kaupalliset kiinteistöt, tosi hyvä juttu, niin rahoitetaan sellaisia riskibisneksiä, riskillisimmästä päästä olevia sellaisia hankkeita, ja tehdään tällainen juttu. Nyt sitten niin tosiaan näiden ongelmat on nelinkertaistunut lyhyessä ajassa. Nyt me kuullaan tämä, nyt me luetaan tätä Blummalta, ja sitten jossain vaiheessa niin ai niin, joo, siellä on 3 triljoonaa edestä johdannaissopimuksia näiden päällä. Ja sitten ihmetellään. Niin, että Fedi, sitten pidetään, niin laitetaan niin henkselit ja vyöt ja turvavyöt ja parachootit päälle ja kypärä päähän ja imetään peukkuun. Joo. Ei mitään. Hei, seuratkaa tilanteen kehittymistä, mutta joo. Täältä te kuulitte nämä lyhenteet. Joo. Lyhenteet on tärkeitä niin, rahoitusalalla. Joo, että ei välttämättä kannata sijoittaa näihin, mutta ottakaa popparit esiin ja seuratkaa tilannetta. Joo, että täällä on nyt niinku lainausmerkeissä viihdettä tiedossa. Joo. No niin, sitten hei, meillä on ollut iso putki vieraata tässä viime aikoina. Joo. Ollaan käyty monelta kantilta läpi, mitä Suomelle kuuluu. Silloin Kangasharjun kanssa mietittiin, että talouskasvu, saadaanko sitä oikeasti high level päätöksillä jotenkin käynnistetty uudelleen. Mäkin startti tälle Suomelle. Kyllä. Sitten Miki Kuusen kanssa täällä mietittiin sitä, että yrittäjyys sieltä ihan ruohonjuuritasolta, että miten sieltä voi niin kuin ponnistaa eteenpäin ja mitä kaikkea vaikeuksia siinä matkan varrella tulee, kunnossa sitten päästään jonkinnäköiseen ainakin erävoittoon. Kyllä. Ja sitten taas viimeisimmän viereen kanssa, Ville-Veikko Ahosen kanssa mietittiin sitä, että nyt kun Suomella on kertynyt tämmöinen iso maksava sote-ongelma, miten sitä lähestytään? Onko se niin kuin Mission Impossible vai voidaanko siellä sisällä tehdä jotakin? Joo. Tosi hyvin jaksoi kaikki. Kyllä. Mutta jotenkin tuntuu, että mä en tiedä, oliko mistään niistä jaksosta semmoista lopullista selkeyttä sille, että mitä Suomen nyt oikeasti pitäisi tässä tehdä. Ei ehkä yksittäisesti, mutta niistä 3, niin siitähän tulee hyvä trio sikäli, että okei, että meidän pitää olla niin kuin saada aikaiseksi enemmän parempaa vähemmällä. Se on niin kuin sote, kävi esimerkistä siitä, eikö niin? Joo. Kangasharjukin jutteli tai puhui vähän näistäkin aiheista. Ja sitten oli tällaisia, Kangasharju puhuu siitä, niin kuin lisää niin kuin dynamiikkaa meidän talouteen, liikkuvuutta, kaikennäköisiä loukkuja ja turhaa sääntelyä, niin siitä pitää päästä eroon. Pitää uskaltaa fokusoida johonkin, investoida. Ja sitten tällainen niin kuin eletystä elämästä tällainen yksi esimerkki, joka nyt totta kai on sellainen niin kuin herättää huomiota Woltin menestystarina Miki Kuusen ohjaamana ja siitä, että se nyt ei ole välttämättä ollut niin kiva reissu. Sitten kuitenkaan olkoonkin sitten, että korvausta kyllä on sitten saatu jossain vaiheessa. Mutta että niin kuin tavallaan niin kuin näin, että niin kuin leikataan kuluja, eikö niin, tehostetaan ja sitten tällainen niin kuin keissi siitä, esimerkki siitä, että mistä nämä meidän verorahat tulee. No. Eli se on niin kuin mun mielestä siinä mielessä nätti paketti. Ja tässä pitää niin kuin painottaa sitä, että julkiselta puolelta niitä verorahoja ei tule. Et nyt niin kuin muistetaan nyt tämä. Koska semmoinen runsauden sarvi, se on ehtynyt, jos se ikinä olikaan. Ei sitä ole koskaan ollut, kun se syö rahaa käytännössä. Siellä pyörii rahat, otetaan verotuloja jostain niin kuin yksityiseltä puolelta, syytetään sinne julkiseen talouteen. Kaikki maksaa siellä, jotka saa palkkaa julkiselta taloudelta, totta kai maksaa veroja ihan säntillisesti siinä, missä kaikki muutkin. Ja ne verot menee totta kai takaisin järjestelmään, mutta siellä koko ajan
niin kuin vähenee se raha, joka pyörii, kunnes sitä ei enää ole ollenkaan, ei ainuttakaan euroa, ja sitten se koko kuvio pysähtyy. Ja tästä niin kuin erinäiset tietäjät Tukholman yliopistossa ja muualla Suomen ruotsalaiset on tutkinut, että että ei, että itse asiassa niin julkinen talous on tosi, että ei se näin mene, että yksityinen puoli on se, joka ylläpitää koko niin kuin valtion talouden, oli se sitten Suomi tai Jenkkilä tai mikä muu, että kyllä se tällainen julkinenkin hallinto niin ylläpitää sitä. Ja totta kai se tuottaa äärimmäisen tärkeitä asioita. Niin kuin me kyllä ollaan sanottu, että se, että kun meillä on niin kuin 5,5 miljoonan kansa, niin meidän pitää antaa kaikille edellytykset tulla kaikeksi siksi, mihin rahkeet riittävät. Ja se onnistuu vain sillä, että meillä on about ilmainen varhaiskasvatus ja peruskoulu ja hammashuolto ja dipadappa ja käytännössä ilmainen niin kuin, korkeamman asteen koulutus ja niin poispäin. Totta kai siis julkinen puoli tuottaa järkeviä asioita, poliisit, puolustusvoimat, YM. Nyt ei ole kyse siitä, vaan kyse on siitä, että mikä rahoittaa mitäkin. Ja siis tosiaan professorin tason tutkija on todennut, että voi olla, että mä nyt muistan tämän väärin, mutta siis se niin kuin viesti oli tyyliin vähän niin kuin näin, että ei se ole yksistään yksityinen puoli, joka ylläpitää sitä meidän jonkun valtion taloutta, vaan että julkinen puoli niin kuin tekee sitä yhtä tai siis merkittävässä osin myöskin, mutta niin kuin me tiedetään, niin maan talous elää siitä, että vaihtotase on positiivinen, eli että me myydään enemmän maailmalle kuin mitä me ostetaan maailmalta. Tämä on niin kuin sellainen niin kuin helvetin iso peruspalikka, jonka kaikki taloustieteilijät oikealta vasemmalle niin kuin allekirjoittaa. Että näinhän tämä menee. Että kun me myydään maailmalle enemmän kuin mitä me ostetaan, niin me saadaan rahaa, me vaurastutaan. Ja jos se on toisinpäin, että me ostetaan enemmän maailmalta kuin mitä me myydään sinne, niin me velkaannutaan. Joo, mä jotenkin näen sen julkisen puolen, se toimii hyvin, kun se on silleen vastasyklistä, miten nämä talouden muut suhdanteet menee. Et silloin kun oikeasti kysyntä rokkaa, on noususuhdanne, yksityinen puoli, se kannattelee sitä, se tuo sitä talouskasvua, niin silloin se julkinen puoli voi himmata. Kyllä. Et silloin se julkisen puoli ei missään nimessä kannata painaa kaasua, koska silloin se vaan luo kapeikkoja niihin resursseihin ja inflaatiota ja kaikkea muuta sinne. Mutta sitten kun tulee se taantuma matalasuhdanne, niin silloin sillä julkisella puolella silloin on rooli, iso rooli siinä. Totta kai. Mä en siis missään tapauksessa sano mitään muuta. Mä täsmälleen samaa mieltä, että sillä on hirveän iso rooli. Se on hirveän keskeisessä roolissa pohjoismaalaisen hyvinvointiyhteiskunnan aikaansaamisessa. Se on niin kuin hyvä asia, niin kuin, ei kahta sanaa, mutta jos me sanotaan, että tämä on 0 vuosi ja katsotaan 100 vuotta tästä eteenpäin ja poistetaan Suomesta yksityissektori kokonaan, niin ei siinä mene kuin 10 vuotta, niin tämä maa on konkurssissa. Olisiko niinkään kauan? No en tiedä, mutta siis mä ajattelin nyt olla sillä tavalla diplomaattinen. Joo. Ja se perustuu siis siihen, että julkinen puolihan ei vie mitään. Pois lukee jotkut valtionomisteiset Nesteet tai Finnairit, niin okei, ehkä ne vie jotain. Mutta siis niinku, se olisi mahdollista jopa. Se ei ole niinku se pointti, vaan se julkinen taloushan on sitä, jolla ylläpidetään sitä hyvinvointiyhteiskuntaa. Se kustantaa, se maksaa, me ei viedä mitään. Julkinen talous ei vie mitään. No mä olisin jollain tavalla tässä sote-keskustelun yhteydessä, niin loppupeleissä siinä olisi voinut olla jopa vientituote Suomelle. Kuuntele. Jos me oltaisiin saatu tämä sote-homma valtion tasolla hyvin rokkaamaan, mitä se Ville-Veikko Ahonen hikihatussa painaa menettäessä, niistä tietojärjestelmistä lähtien, eli meillä olisi valtion tason tietojärjestelmä siihen. Tämä kuulostaa valtion tason tietojärjestelmä, kuulostaa ihan hirveältä, mutta se idea on se, että se on meidän omissa näpeissä, meidän oma lähdekoodi, että käytännössä omaa kehitystä, kaikki mitä siihen liittyy, me voitaisiin se koko paketti myydä vaikka Saudi-Arabiaa, jos Saudi-Arabiasta kaipaa, ja tulla niin kuin implementoita sinne ja sitä kautta. Ja samaan ehkä koulutuksessa. Siinä puhuttiin paljon, että miten se voidaan digitalisoida yhden maan tasolla. Siinä sitten, että joka luokka-asteelle kieliriippumattomasti tehtäisiin materiaalit, tehtävät sillä tavalla, että ne voi olla osittain videomuodossa, osittain paikkariippumattomasti. Tästä puhuttiin,
mitä kaikkea siinä voisi tehdä, ja sen paketin olisi voinut sitten taas jollekin maalle myydä, kun näkee, että se toimii täällä, Pisa rokkaa, mutta nyt kun siitä ei ole evidenssi, niin siitäkään ei ole vientituotteeksi. Eli periaatteessa täällä olisi jotain mahkuja, niitä ei vaan niinku tehty, ja päätökset tämmöisistä pitää tehdä todella korkealla tasolla. Että se ei auta, että se kunnan tasolla tai hyvinvointialueen tasolla piipitetään, vaan se pitää olla siellä ihan ylimmällä tasolla, jos tämän tyyppisiä projekteja lähdetään messiin. Ihan niin kuin Neuvostoliitossa. No mutta se pitää saada tässä murroskohdassa vaan toimimaan. Niin, täällä sä meinaat, että nyt jos me tehdään se samalla tavalla, mutta muun otsikon alla, niin sitten se toimii. No. Se Neuvostoliittokin lähtökohtaisesti myi öljyä. Pilke silmäkulmassa huomaat sä, mun kritiikki tätä kohtaan on se, että koska valtio on oikeasti niin kuin tehnyt mitään niin kuin kannattavaa, siis sillä tavalla. Siis, miksi tarvitaan valtiota tällaiseen kuvioon, että yksityinen sektori hoitaa ne asiat niin kuin, aikaansa enemmän, parempaa ja vähemmällä. Niin kuin, sekin on jonkunnäköinen luonnonlaki. Mutta se mun pointti oli lähinnä se, Mikki Kuusi edustaa siis sitä, sinänsä niin kuin tällainen niin kuin tuhkimotarina, mutta kuitenkin sitä tekemistä, joka tuo rahaa Suomelle, jolla maksetaan kaikki mahdollinen. Julkinen talous ei rahoita yhtään mitään. Se lyhyemmän tai pidemmän aikavälin aikana niin kuuluttaa kaikki rahat, mitä siihen järjestelmään on laitettu. Ja se perustuu siis siihen, että tämä mun argumentti, että julkinen talous lähtökohtaisesti ja olemassaolon tarkoitus ei ole se, että se vie palveluita tai tuotteita, vaan se on olemassa sitä kansaa varten. Ja näin ollen, jos me poistetaan yksityinen sektori tästä, niin Suomi lopettaa viemisen, se niin kuin jatkaa tuomista ja tämä on konkurssissa 10 vuodessa. Totta kai paljon kommentteja tuli siitä Mikki Kuusin jaksosta siitä, että me tarvittaisiin 1000 kuusta lisää. Ja se ei tarkoita sitä, että me kasvatetaan niitä jossain tuolla metsässä, vaan ihan niin kuin samanlaisia kloonikopioita Mikistä. Joo. Tämmöisiä niin kuin nuoria yrittäjiä, jotka oikeasti, ehkä se ei ollut se, että Mikillä oli se visio, mutta enemmän siinä oli, että Mikki puski läpi harmaan kiven monesta kohti, missä näytti sitten, että tämä on niin kuin mahdoton tehdä. Niin. Hän ratkaisi juttuja, mitkä nykyään tuntui ihan selkeältä, että niihin löytyy palvelutarjoja, mutta hän kertoi siinä jaksossa, että mitkä oli ne suurimmat haasteet ja se alkuperäinen visio. Se alkuperäinen visio ei ollut se niin kuin lopputuotos, missä me nähdään Woltti tällä hetkellä. Ei. Ja ehkä suurin semmoinen fiilis, mikä tuli siitä jaksosta, tästä Mikin kertomasta, oli se, että hän oli tosi patriottinen, tämmöinen oikein niin kuin Suomi edellä tyyppi. Ja halusi niin kuin antaa myös takaisin siitä, että verot ei ollut se issue tässä. Ei. Hän ei oikeastaan niin kuin maininnut siitä, että tämä on niin kuin maa, missä on hirveän korkeat verot ja täällä ei pysty yrittämään. Se ei ollut se juttu ollenkaan. Ei ollenkaan. Hän ei kertaakaan ollut siellä päinkään. Että jos mietitte, että pistää vaakakuppiin Miki ja täällä sitten eläköityneet vuorineuvokset, mitkä hikihatussa aina niin kuin marisee siitä, että täällä oikeasti hirveästi veroja, mitä ne jää käteen. Ja saman tien, kun ne pääsee eläkkeelle, ne lähti eka sinne Portugaliin ja sieltä ne on sitten vähän samalla tavalla kuin Mooses vei kansansa tuosta jonkun Alppien yli, niin sieltä vuorineuvokset on siirtynyt sieltä Portugalista nyt sinne Sveitsiin nauttimaan Toblerone ja jotain emmentaljoustoa. Mutta mietin nyt sitten, vuorineuvokset periaatteessa, että jollain tavalla niillä on niinku pinnan tiukalla ollut koko aikaa, ne täytyy vaan täältä niin nopeasti pois kuin mahdollista. Mikin kaltaiset yrittäjät, me ollaan kuultu tätä samaa tarinaa aikaisemminkin, vieraat, jotka on käynyt tässä yrittäjätaustaisia, tai Paanaset ja kaikki muut, mitkä toimii NS hyvän tekijöinä monella sektorilla täällä Suomessa, millä on niin kuin pätäkkää kertynyt näiden yrityskauppien jälkeen. Ei se ole ongelma. Sitten, että oikeasti jos sitä on kertynyt, niin sitä sitten sijoitetaan Suomeen takaisin. Annetaan vähän takaisin. Kyllä. Se ero on just se, että Mikki Kuuset ja Paanaset, ne on 10-100 kertaa varakkaampia kuin nämä vuorineuvokset. Et nämä vuorineuvosjämillä ei ole niinku varaa jäädä tänne välttämättä, mutta ei mennä siihen nyt. Mutta että joka tapauksessa kuunnelkaa ihmeessä. Tässä oli sinänsä niinku hyvä 3 trio. Tässä oli taloustieteilijä, yrittäjä ja sitten virkamies. 3 laatua kutakin, 3 aihetta kutakin ja 3 niin kuin peruspalikkaa sille, että miten saadaan Suomi nousuun. Joo. Ja sitten ehkä Rahapodissa vuosien varrella Kilsoi on tullut mittari niin sanotusti. Kyllä. Kaiken näköisiä aiheita ollaan käyty läpi. Ei olla pelätty tarttua haastavimpaankin aiheeseen. Ei. Joskus on ollut
pikkusen pienellä asiantuntemuksella menty sinne, mutta se ei ole haitannut meitä. Ei ollenkaan. Ei. Ja nytten me saatiin tuohon meidän palauteboksiin mielenkiintoinen kysymys. Muistatko sen muotoilun ihan tarkkaan, että No siis en muista ihan tarkkaan, mutta se oli niinku kutakuinkin näin, että miten niinku käy talouksien, kun ne taloudet joutuvat sotaan. Eli sotatalous. Niin. Et niinku periaatteessa miettii toista maailmansotaa, niin silloinhan niinku, tutka keksittiin käytännössä, suihkumoottori keksittiin, siis tällainen, joka roikkuu tuolla meidän Finskin siiven alla. Ramjetti keksittiin, eli se on sellainen, joka on sitten vielä siitä niin kuin vielä tehokkaampi, ja raketti oli taidettu jo keksiä siinä vaiheessa, koska niitä raketteja lenteli sitten Saksasta jo niin kuin Englantiin siinä sodan loppupuolella, mutta siis niin kuin aivan valtava tekninen innovaatioloikka. Joo. Niin, se kiihdytti, että se on käytännössä VTJ tai mikä VTT-potenssiin 100 siinä vaiheessa, että sieltä tulee koko ajan innovaatio, ne tulee käyttöön, niitä ei vaan keksitä sinne apteekin hyllylle ja sitten, että hei, meillä on paljon innovaatioita, mutta ei niillä ole mitään kaupallista käyttöä. Mutta nyt tässä on se ongelma, tai Suomella on se ongelma, ja monisyinen ongelma, että oli tämä syntyvyys ja talouskasvu ja ylipäätänsä talouden alijäämät ja tuottavuus ja näitä asioita, mitä me ollaan tässä käyty läpi. Joo. Niin onko tämä nyt semmoinen viimeinen oljenkorsi, että löytyykö tästä sodasta ja taloudesta joku semmoinen, mikä voisi kiihdyttää tämän Suomineidon semmoiselle levelille, että me päästäisiin näistä ongelmista samalla eroon. Siis tosi vaikea juttu, että sä sanot just, että innovaatiota tulee, okei, niitä kaivataan, mutta mitä muuta tämmöinen sota mahdollisesti toisi mukanaan, koska näin lähtökohtaisesti ainakaan ennen kuin data tarkastelee näistä menneistä sodista sun muusta, niin pakko sanoa, että se lähtökohta, mistä mä uskoisin, että se ei ole mitään hyvää. Mutta me ollaan Rahapodissa. Me katsotaan nyt näitä asioita sitten ehkä vähän tästä talousvinkkelistä. No siis meillä on ensikäden tietoa tästä. Euroopan jälleenrakennus- ja kehityspankki on siis tutkinut tätä, tehnyt tällaisen meta-analyysin, eli tarkoittaa sitä, että kaivannut kaikki tutkimukset, mitä tästä aiheesta löytyy, eli talous ja sota ja talous. Tässä on niin kuin tilastoa ihan vuodesta 1860 jotain muistaakseni, ja laitettu kahteen kategoriaan sisällissota ja sitten tällainen niin sanottu niin kuin rajasota tai niin kuin vihollisvaltiosota. Se on määritetty jollain tavalla. Et tehty niin kuin ihan niin kuin juurta jaksain. Tämä on todella sinänsä mielenkiintoinen paperi. Semmoinen 150 vuotta kovaa dataa tutkimuksista kerätty. Ihan nuijasotiin asti ei nyt mennä tässä historiassa. Että ehkä sieltä ei sitä dataakaan löydy niin tarkkaa, että oikeasti, että mitä siellä tapahtui ja kenen joukossa ne sotia, mikä oli lopputulos ja mitä siitä sitten opittiin. Mutta kuitenkin tämmöinen tutkimuksista koottu iso paketti tästä aiheesta, eli periaatteessa varmaan niin kuin kattavin, mitä löytyy. Kattavin, mitä löytyy ja varmasti, ja sitten tässä niin kuin totta kai on taustalla niin kuin ajatus siitä, että miten Ukrainan käy esimerkiksi ja näin, mutta sodissa bruttokansantuotte henkilöä kohden niin keskimäärin laskee 7%, joka on siis, jos me sanotaan sitä, että me itketään tässä, kun BKT on viime vuonna ollut, mitä se oli, prosentin miinuksella tai jotain tällaista, niin nyt puhutaan niin kuin aika isosta liikkeestä jo. No finanssikriisissä Suomen BKT laski varmaan yli 7%. Joo. Niin sota tekee vaan keskimäärin tämmöisen 7% loven. Joo, keskimäärin, mutta tuhoisimmissa sodissa jopa 40-70%. Okei, eli sillä pikkuhippaset on ihan, sinänsä ne vielä menee, mutta sitten jos oikeasti niin kunnolla lähdetään sotimaan, niin se on menoa siinä vaiheessa. Joo, eli sotien tässä tilastossa, niin sotien keskimääräinen pituus on 2,5 vuotta. Niin tällaisten osalta siis keskimääräinen pituus, sotien keskimääräinen pituus tässä datassa on 2,4 vuotta, ja silloin tämän datan pohjalta niin keskimäärin BKT laskee se 7%, mutta tuhoisimmissa sodissa niin kuin 40-70%, eli se on niin kuin ihan game over. Niin, että siellä on periaatteessa avoin shekki, että se voi tapahtua mitä vaan siinä. Joo. Et ei voi niin kuin näihin keskiarvo
lukuihin luottaa, jos lähtee sitten hippasille. Ei todellakaan. Eli noin 1/3 tapauksissa BKT henkeä vuoden kohden palaa sitten niin kuin 5 vuoden sisään verrokkimaiden tasolle. Eli verrokkimaa on tässä tapauksessa samanlainen maa, samankokoinen, yhtä paljon väkeä, samankokoinen BKT, niin kun sota loppuu, niin 1/3 näistä maista, jotka on ollut sodassa, niin 5 vuotta siitä, että se sota loppuu, niin se talous on palautunut tai siis sille samalle niin kuin kehitysjanalle kuin jos se maa ei olisi joutunut sotaan. Okei, aika nopea palautuminen siinä. Että periaatteessa jos keskiarvolukuihin mennään, että sota alkaa tässä, niin 7 vuoden päästä, niin ihan kuin sitä ei olisi ollut olemassakaan. No periaatteessa. Tässä on paljon asiaa tulossa vielä tuohon liittyen, mutta tämä oli siis 29% tapauksissa. Puolessa tapauksissa BKT pysyy verrokkitasojen alapuolella vielä 25 vuotta sen konfliktin loputtua. Okei. Eli siis niin kuin todella pitkään. No sanotaan näin, että jos finanssikriisi oli meillä joku konflikti, vaikka se nyt ei ole tämmöinen sota as such, niin mehän ollaan nyt 15 vuotta sen tapahtuman jälkeen, niin me kynnetään vieläkin tässä näitä verrokkimaita Suomi kyntää joo, kyllä, mutta se ei ehkä nyt joudu edes siitä välttämättä. Ja se, mikä tässä niin kuin on niin kuin tavallaan ominaista, niin se on se, että tällainen niin kuin hävitty naapurisota on tyypillisesti sellainen, josta palautuu nopeammin. Ei voitettu naapurisota, vaan hävitty naapurisota. En mä tiedä, onko se sitten sitä, että jengi niin kuin ollaan lirissä ja lähdetään niin kuin hartiavoimen tekemään duunia ja sitten se niin kuin palautuu siitä niin kuin mahdollisimman nopeasti. Mutta sitten taas tällaiset pitkät sodat, niin ne on tyypillisesti sisällissotia ja sen ymmärtää, että jos sinne niin kun sulla on ollut sisällissota ja sä et oikein luota kavereihin, jotka tulee kadulla vastaan, niin siinä jää niin kuin kytemään sellaista niin kuin kohtalaisen huonoa ilmapiiriä myöskin niin kuin sitten. No ei se varmaan se kansakunta, vaikka se joku ratkaisu se saataisiin, niin puhalla yhteen hiileen niin. Sen jälkeen, kun julistetaan, että sota on päättynyt. Joo, ja sitten niin kuin sota rahoitetaan tyypillisesti lainaa ottamalla ja velka suhteessa BKT kasvaa sen 50%. Taas keskimäärin. 50%? Siis me ollaan nyt jo pulassa tuon velkasuhteen kanssa, niin siis se tulisi 50% siihen lisää heittämällä. Kyllä. Sitten kun lainaa käytetään paljon ja sitten kun on sotaa, syntyy niin kuin pullonkauloja sun muita niin kuin, tuotantoihin ja muihin, niin inflaatio sitten kiihtyy 8% keskimäärin, mutta siis niin nyt täytyy muistaa, että tämä on niin todella monen datapisteen datasetti, eli tässä on muistaakseni jotain 200 sotaa taustalla. No mutta ei toi sinänsä yllätä esimerkiksi se velkasuhde, jos miettii sitä, että jos maa alkaa käydä sotaa, niin siihen ruvetaan tarvitsemaan sitten semmoisia asioita ihan hulluna, niin kuin laitteita, aseita, ammuksia, että jos ne niitä tuotetaan kotimaassa, niin niitä pitää sitten tilata. Ja sitten taas ehkä se, että tuossa myös mobilisoidaan porukkaa siellä kotimaassa tekee juttuja. Jos valtio sai aikanaan rahansa vaikka viemällä jotain, niin niihin jää paljon vähemmän fokusta. Ja ehkä niitä ei sitten tilatakaan semmoisesta maasta, mikä on sodassa. Että oikeasti me etsitään joku toinen toimittaja tuosta vähän lähempään, jossa se on toimitusvarmuus ja kaikkea muuta. Että sä et pysty pyörittämään sitä maata enää samaan tyyliin. Sä pystyt niinku pyörittämään bisnestäkään niinku tietenkään, koska sulta puuttuu väkeä, koska ne lähtee sotaan ja näin. Et jos katsotaan niinku sitä, että niinku kuvaukset tämän niinku analyysin perusteella, miten taloudet muuttuvat kriisissä, niin ensimmäisen ja toisen maailmansodan aikana sotilasmenot Iso-Britanniassa ja Yhdysvalloissa nousivat 40% BKT:stä. Siis näin isoissa maissakin ne nousi noin korkeasti. 40, eli 40% koko BKT:stä oli sotilasmenoja. Ja tällä hetkellä se on Suomessa esimerkiksi 2 tai 3%. No joo, just näin. Ja Euroopassa niin ei sitäkään. Niin kun sotaan joudutaan, niin se on yhtä helvettiä. Niin, kaikki muut laitetaan sivuun hetkeksi ja keskitytään vain siihen sotatalouteen. Niin. Ja tämähän on se, mitä nyt Venäjällä kasvavassa määrin tapahtuu, että se on niin kuin muutetaan niin kuin koko ajan kasvavassa määrin niin kuin sotatalouteen tämä Venäjän talous. Eli siellä niin kuin kasvavassa määrin tehdään niin kuin enemmän ja enemmän niin kuin sotaan
ja sodan edistämiseen tarkoitettuja asioita siinä aikana, samaan aikaan kun saksalaiset miettii sitä, että lähetetäänkö vihreitä vai valkoisia kypäriä niin kuin Ukrainaan. No sitten, vaikka tuotanto voi siis periaatteessa lisätä BKT:tä, eli sotatuotanto voi periaatteessa lisätä BKT:tä, kun tämä 40% BKT:stä on sotataloutta, niin siis sehän voi periaatteessa niin kuin kasvattaa periaatteessa sitä BKT:tä, niin erityisesti sellaiset sodat, jotka käydään niin kuin omalla tontilla, niin ne aiheuttaa kyllä käytännössä merkittäviä häiriöitä reaalitalouden toimintaan. Eli kyllähän sen nyt ymmärtää, että jos varasto räjähtää ja katoaa taivaan tuuleen, niin sinne meni se varasto. Ja sitten niin kuin asukasluvuthan pienenee, ihmisiä kuolee sodassa. Okei, no miten syntyvyys sitten, että saako se mitään isoa pursketta tässä? Ei, syntyvyys laskee, jengi lähtee pakolaiseksi. Ja tähän liittyy myöskin se, että niin kuin, koulutustaso laskee, koska sulla on kokonainen sukupolvi, jonka koulunkäynti periaatteessa jää niin kuin katkolle ja vuodeksi tai 8,4 vuodeksi tai pidemmäksi aikaa. Ja niiden niin kuin osaamistaso sitten tässä kansainvälisessä kilpailussa, niin se jää niin kuin for good niin kuin huonommaksi. Väkiluku pienenee monta kautta, osa lähtee pakolaiseksi, osa kuolee. Ja sitten se, joka ylipäätänsä jää, niin senkin niin kuin osaamistaso, yksi kokonainen sukupolvi, tai jopa kaksi, jotka siis käytännössä, jotka niin kuin osaamistaso yksinkertaisesti on heikompi, ne voi totta kai huonommin ja kaikkea tällaista. Sitten tuotannollinen pääoma, eli siis tällainen, niin kuin, millä tehdään sitä lisäarvoa. Tehdään laitteet, kaikki tämmöinen, joo. Joo, niin sehän on osaksi tuhoutunutta tai sitten maasta niin kuin pois vietyä. Eli sehän on käytännössä räjähtänyt. Sillä, mitä sitä BKT:tä tehtäisiin ja kasvettaisiin, niin sitä ei enää ole. Joo, että esimerkiksi niin tämä palautuminen tästä, niin toisen maailmansodan Ranskassa, Saksassa ja Italiassa, niin siis ihan laskettu, että tämä tuotannollisen pääoman palautuminen, niin siinä meni 20-25 vuotta. Ouch. Ja nehän nyt sinänsä pommitettiin ihan paskaksi nämä maat, mutta niin kuin, kuitenkin, että niin kuin 4. vuosisata. Et kyllä tässä niin kuin oikeasti joudutaan vähän niin kuin takaisin kivikauteen. Tuottavuus, niin se laskee, talouden tuottavuus, kun puhutaan siitä, että talouskasvu on niin kuin yksi käsi kädessä kiinni siitä tuottavuuden kasvusta, niin se laskee sodan aiheuttoman disruption takia. Vaikka tuli näitä innovaatioita, niin ne ei riitä silleen vahvistaa tätä tuottavuutta. No, alussa näin, ja sitten jossain vaiheessa niin se palautuu, niin kuin puhutaan muutamasta vuodesta. Et esimerkiksi amerikkalaisen tällaisen perusrahtialuksen rakentamiseen tarvitut henkilötyötunnit, niin vuonna 1941-44 aikajaksona, niin ne niin kuin henkilötyötunnit, mitä tarvittiin sen rahtialuksen tekemiseen, ne väheni 55%. Oho. Eli siellä niin kuin, totta kai sitten tietynlaisen kohdennettua tekemistä, niin se fiilautuu niin kuin sellaiseksi niin kuin ultraliiniksi. Niin kaikki fokukset siihen ja sitten niitä piti vaan saada ulos mahdollisimman paljon, mahdollisimman nopeasti. Niin siinä ei, mahdollisimman halvalla. Ja siinä ei kursautu myöskään sitä, että jos oli joku innovaatio, niin kokeillaan, ei me voida hävitä mitään. Niin nyt oikeasti, että vastapuoli tekee sitä samaa hommaa siellä, niin meidän täytyy olla pienimmin resursseilla nopeampi. Joo. Puhuttiin ihmisistä, puhuttiin tuotannollisesta pääomasta, sitten tästä tuottavuudesta, joka kattaa hittiä ekaksi, mutta sitten niin kuin valikoidusti tietyillä toimialoilla, jotka tyypillisesti liittyy sotatalouteen, niin siellä se niin kuin, alkaa sitten paranemaan. Rahoituksen osalta niin maa melkaantuu merkittävästi, joko ottamalla kotimaista lainaa tai ulkomaista lainaa verotuksen kautta, tai sitten niin kuin printtaamalla rahaa. Sehän nyt ei niin kuin, esimerkiksi Suomen osalta enää onnistu, kun me ollaan eurossa, mutta tämä ulkomainen suora tuki, niin totta kai se myöskin niin kuin nostattaa sitä inflaatiota tässä yhteydessä. Siis jotenkin tuntuu, että niitä juttuja, jos nyt aluksi oli se, että syntyvyys, talouskasvu, tuottavuus, valtionvelka, mikään näistä ei oikein tunnu toteutuvan tuossa. Ehkä ainoa homma se, että jos Suomessa on 500 000 työtöntä, niille saataisiin
koko kansakuntahan saataisiin mobilisoitua tämmöisessä tilanteessa. Et siinä ei varmasti jäätä sitten ihmettelee kotiin ja pelaa pleikkaa silloin, kun kaikki muut olisi valjastettu sotatalouden käyttöön. Mutta eipä sekään paljon lämmitä tässä kokonaisuudessa. Ei mun täytyy sanoa, että mä vähän niin kuin yllätyin, ehkä se kuvastaa sitä mun tietämättömyyttä, mutta ainakin omalta kohdalta niin se yllätti kyllä niin kuin se, että miten paljon tuhoa sota saa myös aikaiseksi niin kuin talouden kannalta. Että periaatteessa miettii, että okei, se ottaisi ensin vähän hittiä, mutta sitten kun se pääsee käyntiin ja sitten tulee sotatalous, niin siellä keksitään uusia teknologioita ja sinne niin kuin asioita viedään eteenpäin ja näin poispäin, mutta se ei niin kuin käytännössä ole ollenkaan näin päinvastoin. Että syntyy niin kuin taloudellista tuhoa, syntyy niin kuin, pääomaan tolkuttomaan tuhoa ja sitten syntyy tolkuttomasti tuhoa niin kuin ihmisiin. Eli niihin niin kuin, siis, se human capital, mun mielestä se oli ehkä yllättävä juttu tässä kanssa. Että joo. Et sekään ei riitä, että jengi on kuollut, vaan se, että elojääneetkin on ihan zombia. Elojääneet on paskana. Ja tästähän niin kuin Suomessa ei aikoinaan puhuttu paljon mitään, koska me oltiin niin suomettuneita pakon edessä, piti pitää matalaa profiilia, ei saanut juhlia veteraaneja ja sun muuta, mutta siis kyllä tämä, niin kuin, jos miettii, että tilastojen valoissa tulee näin vahvasti esille, niin kuin käy ilmi tämä juttu, että puhutaan niin kuin kymmenistä vuosista, kun sä oot niin kuin jonkun kansakunta yrittää tulla takaisin, niin kyllä se on niin kuin oikeasti rikki. Nythän on pulpahdellut tässä että ne vaarit sun muut, mitkä sieltä sodasta kotiutui, niin ei ne ollut ihan kondiksessa. Ei tietenkään. Kyllä siinä niin kuin ihminen rikki menee, eihän se siitä ole kyse. Ja kyllä mun mielestä niin kuin, kun meillä on, niin kuin itse ollaan sitä sukupolvea, että me ei olla sotaa nähty ja sitten on paljon muitakin, niin kyllä kai se niin kuin voi äänenkin sanoa, että siis sota on perseestä. Ei siinä niin kuin oikeasti mitään hohtoa. No ainakaan estämä taloudellinen näkökulma. Mikä näistä ei tuonut mitään hohtoa tähän hommaan? Ei. Ja sitten vielä kun mä kuuntelin puheenaiheessa, oli tällainen Ralf Sirenin haastattelu, joka on siis ollut, hän oli niin kuin ihan siis hyvissä norsulutornihommissa Hollannissa ja lähti sitten muutaman päivän varoituksella sinne Ukrainaan taistelemaan, niin ehdoton kuuntelusuositus, jos tällaiset aiheet kiinnostaa vielä tämänkin jakson jälkeen. Mut jos mennään nyt sitten, niin kuin, yritetään löytää jotain niin kuin ängleä tähän, joka ei löysi niin helvetin sysimustaa, mikä tämä aihe sinänsä on. Mutta jos katsotaan sitä, että miten nämä taloukset toipuu. Talouden palautuminen toipuu ja nopeutuu mikäli. Ensinnäkin tämä syntynyt rauha on pysyvä ja niin kuin selkeä. Niin, ei mikään jäätynyt konflikti, vaan se on oikeasti, että me hävittiin, te voititte. Niin kuin nyt saa olla. Niin, viekää nämä sotakorvaukset ja jättäkää meidät rauhaa. Just näin. Ja tässä niin kuin tavallaan peilautuu myöskin se, että sen takia jos sisällissodat on niin huonoja ja haitallisia, ja niistä palautuminen on pidempiaikaista, koska ne ei ole selkeitä. Niin, se kyräily jää ikuisesti kuplimaan. Sekä jää niin kuin yhdelle tai kahdelle tai jopa 3 sukupolvelle niin kytemään niin kuin konflikti, mikä siellä taustalla on. Niin, porukka kuuluu selkeä 2 heimoon sitten. Sä olit niitä ja sä olit näitä. Ja talouden palautuminen nopeutuu, mikäli sotaa ei ole käyty oman talousalueen maaperällä. No siitä me vähän sivuttiinkin tässä. Joo, niin kuin jenkit esimerkiksi, niin toisessa maailmansodassa, niin niillä on niin kuin se oma pieni niin kuin linnunkoto siellä Jenkkilässä, missä ne pystyy kaikissa rauhassa tekemään ja tuottamaan ja kasvattamaan sotataloutta 40% BKT:stä. Sitten ne mentiin jonnekin, mutta se ei ollut heidän omalla tontilla. Eli siellä kaikki tuotannolliset, kaikki satamat, kaikki niin kuin tuotannolliset pääomat ja muut, niin oli ehjiä. No se varmaan pysyi ehjinä. Niin, se Pearl Harbor oli varmaan ainoa, milloin oikeastaan Jenkkien maaperälle jotain tapahtui, mutta mennään vaan eteenpäin. Joo, totta kai rahoitus. Kun sitä velkaannutaan ihan hirveästi, niin sotalainat restrukturoidaan, eli käytännössä siis annetaan osaksi anteeksi tai kokonaan anteeksi tai inflatoidaan pois. Eli niin kuin siellä on joku laina olemassa ja sitten kasvatetaan inflaatiota johonkin 100%, venataan viikkoja ja sitten se on niin kuin
sitten maksetaan sillä 1 triljoonan setelillä se. Mutta tuossa varmaan paljon puhuttiin just, että se Marshall-apu, mikä jeesasi sitten esimerkiksi Eurooppaa, että oikeasti se oli, mä nopeasti Wikipediasta katsoin, niin se taisi olla Jenkkilän entinen ulkoministeri, minkä mukaan se nimettiin tämä apu sitten, että ne mietti sitä, että jos pitkäaikaisesti tämä Eurooppa jää tälleen tuotantotekijät täysin tuhoutuneiksi, se alkaa kyteä se seuraavan sodan siemen tosi äkkiä. Nyt oikeasti pitää saada se niin kuin talous käyntiin, uudelleenrakennus nopeutettu. Katse palloon, niin, sillä tavalla, että oikeasti palaudutaan tästä nopeasti, toivutaan ja sen jälkeen sitten niin ei ole mitään syytä enää, että uudelle konfliktille, vaan että oikeasti tästä opitaan jotain ja mennään eteenpäin. Ja tämä on just sitä, että niinku tavallaan, että sä saadaan katseen siihen palloon, että kaikki katsoo siihen samaan palloon, kaikki niinku tekee töitä sen yhden ja saman pallon eteen. Tuossa oli just toi, että jos se palautuminen ei olisi ollut niin nopeaa kuin se sitten kuitenkin oli, niin siinä olisi ollut isot riskit, että olisi syntynyt jotain muita kähinöitä sitten vielä kaiken lisäksi. Niin, että jos joka maahan jää 10 miljoonia työttömiä, jotka katkeroituu vaan siinä, mitä ne ei tapahdu. Et jossain vaiheessa niin muutosvoimat sitten niin aloittaa seuraavan kähinän. Joo, nimenomaan. Ja tämä on tosiaan, talouksien toipuminen, palautuminen nopeutuu tosiaan just sillä, että Marshall-tyyppisellä avulla. Eli sen sijaan, että otetaan lisää lainaa, niin ne on niin kuin avustuksia tai ulkkareiden suoria investointeja. Tämä Marshall-apuhan oli kohtalaisen pieni, ja sehän oli tällainen ehdollistettu juttu, että jos sä pystyt näyttämään positiivista kassavirtaa, niin sitten sä saat niin kuin apua esimerkiksi tuotannollisten asioiden ostamiseen tai jotain tällaista. Että se ei ollut sellainen, että hei, tässä on 1 triljoonaa, tee jotain, jolloin se niin kuin käytännössä valuu niin kuin Kankkulan kaivoon, korruptioon, ihan mihin tahansa, vaan se oli niin kuin tällaista, niin kuin autetaan sellaisia, jotka yrittää auttaa itseään. Että ei auteta ihan mitä vaan sellaisia, jotka oikeasti niin kuin yrittää. Ne on näyttöä, että ne tekee jotain järkevää, niin niitä jeesataan. Ja sitten siinä Marshall-avussa oli sellainen, että perustettiin ihan niin kuin oma hallinnollinen yksikkö, joka hallinnoi sitä Marshall-apua. Ei niin, että Jenkeistä lähdettiin niin kuin iso shekki ja sitten se niin kuin levitettiin ympäri Eurooppaa ja erinäiset ministeriöt katsoi sen perään ja ihmetteli ja pyöritteli ja hupsista siitä meni 50% taas katosi jonnekin Kankkulan kaivoon ja avustuksia tarvinneet, niin ne meni jo konkurssiin ennen kuin ne sai se niin kuin avustuksen itselleen. Jotenkin tuntuu, että nämä Marshall-avun hyvät best practiceit, niitä ei otettu käyttöön esimerkiksi tässä elvytyspaketin kanssa. Että se velloo tässä monessa maassa edelleenkin, että mihin tämä unohtui tämä kaikki oppi tästä, niin. Mitä tässä ollaan tehty? Niin, mutta siis näinhän se on, että mehän pullamösöydytään, niin kuin meitäkin kun katsoo, niin kun menee liian hyvin, liian pitkään, niin ei ole sellaista, tiedätkö, drivea samalla tavalla, koska me pystytään joka tapauksessa hengissä. Vielä näistä niin kuin ulkkareiden suorista investoinneista, niin mitä sä luulet, että lisääntyykö ne vai väheneekö ne, kun sota syttyy? Mä luulen tuosta äänenpainosta, mä tulkitsen, että sieltäkään ei ollut nyt sitä silver bullettia, mikä ratkaisi sitä juttua, että kannattaisi lähteä sotaan. Joo, ei ole silver bullettia näistä ulkkareiden suorista investoinneista myöskään, eli ne tosiaan tyrehtyy. Sitten vielä pari kohtaa siitä, että miten talous palautuu tai se palautuminen nopeutuu, niin se nopeutuu, mikäli maan hallinnollinen kapasiteetti on hyvällä tasolla. Eli siis sitä, että maata pystytään ohjaamaan ja ajamaan niin kuin jotenkin järkevästi, koordinoidusti. Tämä on niin kuin ehkä sellainen yksittäisenä pointtina ehkä vähän yllättävä, mutta no käy järkeen, koska jos se sodan seurauksena se koko hallintorakenne ja se on niin kuin tuusan nuuskana, niin eihän siitä sen pyörittämisestäkään tule enää mitään. Ei, ja se avun kohdistaminen ja kaikki mahdollinen, niin siitä ei oikein taho tulla mitään. Ja se sitten se apu valuu kaikki, niin kuin Kankkulan kaivoon, että se katoaa jonnekin cyberavaruuteen. Lainausmerkeissä se varastetaan. Ja sitten viimeinen, mikä auttaa tässä nopeutumisessa, niin se on totta kai se, että talous on ollut vahva tai kasvujuonteinen ennen sodan syttymistä. Eli totta kai, sulla on ollut niin kuin maa, jossa on ollut kasvava,
vahva talous, jonka maan hallinnointi on niin kuin kondiksessa, niin totta kai tällainen valtio palautuu nopeammin, jos se niin kuin joutuu sotaan, kuin sellainen valtio, jonka talous on polkenut paikallaan viimeiset 15 vuotta. No, hei, meidän täytyy nyt jatkaa tätä etsintää. Kun mulla on kouluttu niin monta sektoria, mistä me saadaan tämä letkuismakava suomineito jollain tavalla niin kuin mäkistartattuu uuteen kukoistukseen. Niin. Ja nyt se edes tästä niin kuin jollain tavalla, että mä ajateltiin, että tällainen tämä olinkuorsi, niin, tästäkö löytyy se keino, mutta ei näytä löytyvän. Kun kaikista normaalista suunnista ollaan etsitty, niin no, ja ollaanhan me jotain vaihtoehtoja löydettykin, mutta ajateltiin, että ehkä käydään kulumassa tämäkin vielä. Ja kun se nyt syötettiin meidän lapaan, niin oli pakko niinku katsoa, että löytyykö tästä jotain näyttöä suuntaan tai toiseen. Ja mehän tehdään, että kyllähän me voidaan kortit kääntää, että jos on nyt oikeasti sitä, että jos me täältä näistä ideoista joku käyttökelpoinen löydetään, että tähän suuntaan Suomineito, kiitos, nyt laukka, ravi, mikä tahansa meno, mikä vie tätä hommaa eteenpäin, saa suorittaa. Kyllä. Mutta se on niinku selvää, että niin kuin sanotaan, että armeija marssii vatsallaan, eli jos ei silloin ruokaa, niin siitä ei tule hölkäsen pöläystä, niin sodat voitetaan taloudella. Ja ehkä tähän loppuun nyt sitten, niinku, tämä on mun mielestä niin täytyy sanoa, että tämä on niin kuin masentavin jakso ikinä, niin jotain positiivista tästäkin jaksosta, niin tilastojen valossa maailmalla soditaan vähemmän. No niin, hei. Tämmöinen jakso tällä kertaa. Sota ja talous. Laittakaa palautetta. #rahapori@nuude.fi. Ja ei muuta kuin uusia kohteita kohti ensi viikolla. Juuri näin. Moi moi. Moi moi. Tässä esitetty ei ole, eikä sitä tule käsittää kehotukseksi merkitä, ostaa tai myydä arvopapereita. Sijoittajan tulee sijoituspäätöksiä tehdessään perustaa päätöksensä omaan arvioonsa sekä ottaa huomioon omat tavoitteensa ja taloudellinen tilanteensa. Rahoitusvälineiden arvo voi nousta tai laskea. On olemassa riski, ettet saa sijoittamiasi varoja takaisin.